Siinä on sitten se mies, joka oikeastaan voisi sanoa, että on Suomen olympiatoivo, mutta ei kasvateta tälle urheilijamiehelle liian kovia paineita. Lapuan yläasteen ja lukion liikunnan lehtori Tapio Korjus. Aivan huippuvarma kaveri koko kesän, aivan huippuvarma. 85-18 hän heitti Suomi-Norja maaottelussa, joka käytiin Norjassa tässä alkukesästä. Suomihan on valinnut jo, tai olympiakomitea. Ja sitten otetaan Korjuksen Tapiota välillä. Ja Tapion avausheitto. Katsotaan, miten meidän kova olympiaehdokkaamme, suorastaan voi sanoa mitaliehdokas, ensimmäisessä heitossaan onnistuu. Tapio Korjus, joka on heittänyt tällä uudella keihäsmallilla, siis Suomen ennätyksen Suomi-Norja maaottelussa tuo tapahtui. Tapio Korjus, ensimmäinen heitto. Ja sinne 80 metrin viivalle, aivan lähelle 80 metriä meni tuo avausheitto, kun Kimmo Kinnunen johtaa tuloksella 78-82. Katsokaa tuota rentoutta, mikä tuossa heitossa on. Ja raju veto, lehtori Korjus Lapualta. Joni Danielson kolmanneksi, mukavasti Matti Valkonen. Korjus keihäspaikalla. Tapion johtotulos ensimmäistä kierroksesta 79-60. Kakkosena Kimmo Kinnunen 78-82. Ja kolmantena edelleen Mike Barnett. Hän paransi toisellaan, heitti 77-14. Tapio on heittänyt kisassa kuin kisassa yli 80 metriä ja sellainen 80 metrin repäisy kun tässä tulisi, niin hän siirtyy sitten koko tämä eliittikisan johtoon, jossa lasketaan kolmen eri kilpailun parhaan tuloksen antamat pisteet. Ja sehän tietäisi tuollaista mukavaa 30 000 markkaa sitten Lohjalla. No nyt tuli kunnon kaari. Kyllä on mahtavassa kunnossa lehtori Korjus, se täytyy sanoa. Katsokaapa tuota rentoa meininkiä. Siinä on varmuutta ja hieno tekniikka. Käsi suoraksi ja sitten alkoi repäisy ja saatto askel. Noin. Ja keihäs lentää yli 80 metriä. 81-76. Ja Korjus nousee yhteispisteessä eliittikisan johtoon. Hän on vain kahdessa eliittikisassa aikaisemmin vieraillut tänä kesänä. Ja hänellä on sellainen pistemäärä, että nyt ilman muuta tuo tietää sitä, että Korjuksen Tapsa on nyt vahvimmin kiinni siinä 30 000 markan stipendissä. Ja tuo oli myöskin sellainen kaari, että hän ylitti reippaasti sen 1050 pistettä ja siitäkin tuli ylimääräinen 3000 markkaa. Sitten hän maailmanennätyksestä ja Euroopan ennätyksestä, Suomen ennätyksestä annetaan erikseen rahaa. Maailmanennätys on 10 000 markkaa.